No heipä hei kaikki sinne YouTuben toiselle puolelle. Nyt seuraa asiaa. Nimittäin IT-tuumaus alkaa tekemään minivideosarjoja isommista aiheista. Ensimmäisenä aiheena meillä on IT-tuumauksen oma selkeyspäivä. Me palotellaan tämä muutamaan pienempään osaan, tehdään niistä videot ja lopuksi kasataan kaikki yhteen ja katsotaan, että minkälainen kokonaisuus tästä tuli. No, ensimmäinen video selkeyspäivästä tulee olemaan, missä katsotaan muutama merkki, mistä nähdään, että IT-ympäristö on oikeasti sekava. Ja miksi se hidastaa kaikkea. Toisessa osassa me katsotaan, että miksi IT tuntuu vaikealta, vaikka eihän IT oikeasti ole vaikeaa. Kolmannessa osassa me katsotaan läpi IT-arjen ongelmia, jotka vie oikeasti aikaa, sitä työaikaa. Neljännessä osassa katsotaan, että miksi yksittäiset korjaukset hyvin harvoin korjaa sitä isoa koko kokonaisuutta. Ja sitten viidennessä viimeisessä osassa katsotaan, että no mikä se selkeyspäivä oikeasti on, mitä siellä tapahtuu ja näin edelleen. Joten nyt sun kannattaa pysyä mukana. Ja jos haluat kuulla meidän tekevän videoita jostakin tietyistä aihealueista, niin pistä kommenttia. Muista seurata, muista tykätä. Seuraavaa videoa. Se on moro.